Tässä videossa kerron teille top 5 huonointa tubettajaa. Tämä on vain minun mielipiteeni, eli suuttukaa. Viidenneksi huonoin on Deata. Neljänneksi huonoin on Lakko. Kolmanneksi huonoin on Tuure Boelius. Toiseksi huonoin on Kringeman, ja kaikista huonoin tubettaja koskaan on Pelipukki. Mut joo, tässä oli tää video tällä kertaa, ja oikeesti tämä oli vaan vitsi. Muistakaa jättää tykkäys ja tilatkaa Pelipukki, jos ette ole tehneet sitä vielä.